Chicago. Tunnettu muun muassa jättimäisestä O'Hare'n lentokentästä. Siltoja, teräsrakenteiden päällä kulkeva metro, loputon liikenne sekä alituiseen vaihtuva sää. Windy City -lempinimi on nimensä veroinen. Sää Chicagossa voi oikeasti vaihtua silmän räpäyksessä. Kun tuuli käy pohjoisesta yli jättimäisen Lake Michiganin, ei puhuria pysäytä edes rantaviivaa koristava pilvenpiirtäjien muodostelma. Chicago on urheilukaupunki henkeen ja vereen. NHL-joukkue Black Hawks on voittanut Stanley Cupin 3 viimeisen 7 kauden aikana. Kiinnostus joukkuetta kohtaan on suuri. Illan ottelussa numero 86 Teuvo Teräväinen jää ilman tehopisteitä, mutta Black Hawks pelaa voitokkaasti. Ottelun jälkeen media kiinnostaa nuoren suomalaisen ajatukset. Teräväinen elää unelmaansa ja sen eteen nuori helsinkiläinen tekee töitä joka päivä. Kyllähän tämä elämä täällä Chicagossa on ihan niinku unelmaa oikeastaan. Et kaupunki on ihan uskomaton ja fanit ja kaikki. Tämä on ihan niinku jääkiekko- ja sporttikaupunki. Et ehkä tuo ilmasto on vähän viileä, mutta siihen on Suomessa kyllä tottunut. Moi moi! Joo, käytiin just syömässä tossa noin. No joo, täällä vähän tuulee tänään vaan. Ei sen kummempaa. Tää on sitä, mitä mä oon pienestä pitäen unelmoinut ja halunnut tehdä. Et mä oon aina halunnut, että musta tulee jääkiekkoilija. Mä muistan pienen koulussa, kun aina kysyttiin, että mikä susta tulee isona, niin mä aina hän sanonut, että jääkiekkoilija tietysti. Et ei mulla ollut mitään muuta, mitään backupia ei ole ikinä ollut kyllä sen suhteen. Et mä aina tätä aina halunnut tehdä ja päästä jääkiekkoilijaksi NHL. Et se on kyllä uskomaton juttu, että pääsee näin nuorena niin kuin toteuttaa ja elää tämmöistä elämää ja unelmaa. Että on kyllä aika hienoa ja pystynyt tavallaan menestyäkin jo näin nuorena. Viime vuonna Stanley Cup ei voisi kyllä olla paljon niin kuin tyytyväisempi ja iloisempi sen suhteen. Seuraavana aamuna Black Hawks kokoontuu harjoitushallilla. Chicagon sää näyttää taas voimansa. Teräväinen oli NHL-historian 4. nuorin Stanley Cupin finaalissa maalin tehnyt pelaaja, kun joukkue juhli mestaruutta viime kauden päätteeksi. Tulokaskaudella syntyi 18 playoff-ottelussa tehot 4+6. Teräväinen oli myös finaalisarjan tehokkain pelaaja. Mitä mä nyt pienenä mietin NHL:stä ja jääkiekosta, niin totta kai se nyt oli aika kaukainen haave ja unelma silloin ja sitä ajattelin, että olisi aika hienoa joskus päästä pelaamaan tonne ja tästä nyt onneksi ollaan, että on niin kuin pystynyt menemään niitä pikku askeleita ja ottanut niitä pieniä askeleita oikeaan suuntaan ja sitä kautta tässä nyt istutaan tässäkin. Hieno juttu.